Tervehdys rakkaat kanavan seuraajat, tervetuloa tähän tiistaisen katsomisen pariin. Mukava nähdä teitä taas siellä. Ja tervehdys myös niille, jotka podcastin muodossa näitä juttutuokioita seuraavat. Mä oikeasti tykkään tästä ihan hirveästi. Mä tykkään, kun te olette jaksanut katsoa näitä videoita hyvin pitkään. Mutta älkää ottaa tätä henkilökohtaisesti, mutta tilanne on nyt sellainen, että niin Mulla ei ole mitään hassua tarinaa tähän alkuun, millä pohjusta tätä videota, joten sallinette, että hypätään suoraan pelikuulumisiin. Pelikuulumisissa ei suuria sankaritarinoita ole nähty. Pelikuulumisissa ei ole uusia voitettuja pelejä saatu listattua läpäistyjen pelien listalle, koska Yooka Laylee the Impossible Lairin viimeinen kenttä on osoittautunut juuri niin haastavaksi kuin pelkäänkin. Uh, Juka Leili and The Possible Lair tosiaan on ollut työn alla, apatsen julkaisusta lähtien mulla. Ja mä olin pelännyt sitä viimeistä kenttää uh, hyvinkin suurella pelolla, mutta ajattelin kuitenkin, että niin, kyllähän tätä tulee pelattua, koska peli kuitenkin itsessään on hyvää ja haastavaa tasoloikkaa. Äh, kuitenkin moni näkee sen myös, että niin, julkaisin tuossa justiin, äh, no, tätä julkaisin tätä äh, katsottaessa pari päivää sitten koosteen äh, mun tuosta Juukaleili-striimistä, niin sinne näkee, miten paljon ongelmia se peli voi kuitenkin tuottaa tällekin kokeneelle tasoloikka-veteraanille. Äh, ja, koke ja kuvitelkaa, että niin se viimeinen leveli on vielä haastavampaa kuin nuo kohdat, mitä näkyy siinä videossa, joissa kuolin armotta ja pyytämättä. No, se on kuitenkin hauska ollut huomata että se, että niin mä lähdin pelaamaan Jokaleerin tai Impossible layerin viimeistä pitkää koettelemusta maltillisin mielin. Nöyränäkin joku voi sanoa. Mä kuitenkin sitä ennen keräsin kaikki pelastettavat mehiläiset, että mä sain sen täydet 48 hit pointtia itselleni, että olen mahdollisimman hyvin suojassa siinä viimeisessä levelissä. No, yrityksiä on tässä vaiheessa tosiaan ollut vähän päälle 20, joka ei kuulosta kovin paljolta. Se voisi olla paljon enemmänkin, mutta kun mä en ole sellainen pelaaja, että mä pystyisin nököttää ja hakata ja hoonata ja puunata yhtä leveliä montaa, montaa aikaa, pitkää aikaa uudestaan ja uudestaan, niin mun yrityksenä on sellainen, että mä pelaan neljä, viisi kertaa Ehkä silloin teillä on yhden kerran kokeilla vaan sitä ö, läpäistä ja katon mihin ne pääsen. Ja sen takia sitä niitä yrityskertoja ei ole kauhean montaa. Ja mä oon toki pitänyt sitä aika hyvin kiinni, että, että niin, nyt tätä peliä pelataan, tämä peli pelataan loppuun ennen kuin siirrytään seuraavaan peliin. Joten mä en ole myöskään muita pelejä hirveästi sitten yrittänyt, vaan jos mä olen käynnistänyt Xboxin, niin se on sitten Juka Leili, The Impossible Lair ja se viimeinen kenttä, jota ruvetaan kokeilemaan. Kuitenkin se on ihan kilo... kilo... Kiva huomata sellainen pieni asia, että, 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 että kyllähän se taidot karttuu sitä mukaan, ää, kuin, ää, kuin yrittää uudestaan ja uudestaan sitä peliä pelata. Siinä on tosiaan niin tämmöinen oppimiskäyrä on erittäin vahva siinä levelissä, ja sun pitää muistaa, miten nämä kaikki esteet tulevat siinä sulle vastaan. Ää, mutta tämä on niin kuin, se on niin surullista huomata, että niin, vaikka okei, okay, se on iloinen asia huomata, että niin mä olen vanha koira ja mä opin uusia temppuja. Eli, eli just niin kuin ekan nukutun yön jälkeen, kun menin sitten kokeilemaan sitä peliä, niin äh, mä olin sille, että niin, hitto Mä vedin tämän ekan osion niin kuin sille, että niin taisi ottaa vain pari iskua siinä matkalla. Tämä oli mun paras suoritus, ik, suoritus ikinä tässä, että nythän tämä menee. Nyt mä oon päässyt tähän grooviin mukaan. Mutta yleensä se on niin kuin tuomio mulle videopelissä, jos mä rupeen näin <laughs> miettimään. Eli en mä tuntenut, että mä olisin ylpistynyt, mä tunsin helpotusta ja saman tien kun mä tunnen helpotusta, niin videopelisuoritus alkaa kärsimään. Eli se, että mä pystyisin pelaamaan videopeliä mun maksimaalisella tasolla, joka ei välttämättä ole kovin korkea taso, niin mun pitäisi olla jatkuvassa paniikin tilassa ja pelata niin kuin mulla olisi ase ohimolla ilmeisesti. Koska nyt tain, kuten, siis mä tosiaan niin että niin tämä meni tosi hyvin. Nyt mä osaan tämän. Mä tiedän tämän seuraavankin osion. Mä oon pelannut jo muutamia kertoja. Mä tiedän, että nyt mä pärjään tässä. Ja totta kai silloin niitä kohtia, jotka meni sitten aika lailla helpommin äh, siinä tokassakin osiossa. Mutta herranen niin aika, mitä se sit yhtäkkiä. Sitten kun rupesi kaikki kusemaan, niin kaikki kusi niin paljon, että oli kusta nilkkoihin asti lattialla. Ja sitten se menikin ihan vituiksi se koko loppusuoritus äh, sillä kertaa. Ja se taitaa olla mun viimeisin kokemus nyt niin Possible Leerin vikasta kentästä, että, että, että niin, jumalauta Jarkko, kyllä sä oot vaan tyhmä jätkä ja paska pelaaja. Että, että niin, katso miten hyvin se meni tossa, ei sä et saa, osaa satana pitää ittees kurissa. Ja se on niinku, mä en niinku oo no, mä en osaa pitää tosiaan itteeni kurissa. Tuo tuli saman tien mieleen, ja hän tuli vaan lennosta saman tien tuohon päähän, että niin, tää on tosiaan asia, että niin, mulla ei ole itse kurja, kun mä pelaan. Mä pelaan silleen kasuaalisti, se on ihan fakta tässä vaiheessa jo. Ja, ja, ja se ei kyllä kaikissa videopeleissä toimi, että otan ota löysin ranteen asenne. Kun pelaa rentoutuakseen, niin tollanen kiivastempoinen millin tarkka hyppelypippeli ö, on tosi vaikeeta hommaa tällaiselle pelaajalle. Mutta mä en ole luopunut unelmastani. Ö, mä en, ole, mä en aio antaa periksi, Toivottavasti mä saan tämän editoitua hyvissä, että ehdin palata kyseisen pelin pariin tänäänkin illalla, että niin, pääsen katsomaan, että mitä pääsenkö pidemmälle. että niin se näyttää kyllä siltä, että tästä tulee vielä olemaan aika pitkä koitos. Ja mä toivoisin, että Juuka Leili and the uudelleen sen vikavaiheen aloittaminen olisi helpompaa. Että mä tahtoisin vaikka sen joku pikanapin, että niin, et, että, niin aloitan uudesta alusta, koska niin mä suutun itselleen ja niin mä halusin ottaa saman alusta, kun mä saan ekan iskuni. Ja tota, mutta ei, kun tässä joutuu lopettamaan niin lopettaa menuvalikoiden kautta sen levelin pelaamisen, mennä takaisin overworldiin, sitten takaisin sinne mappiin ja katsoa taas, ne on ihan lyhyitä sellaisia pieniä, äh, pieniä, pieniä, tota, tota, niin, äh, No, väli-animaatioita, uh, mutta siis se on ärsyttävää, että se katsomaan, että menee tällaisen kaavan kautta sen uudelleen yrittämiseen, joka on mun mielestä pieni uh, bugi siinä, saisi olla se suoraan vaikka, että niin restartelee täällä, uh, mutta tuota näin ei ole ja sekin on silleen, että niin no tässä nyt menee taas kymmenen sekuntia, että mä pääsen uudestaan yrittämään, ja siinä ajassa ehtii tippua pelaajan potenssi niin pieneksi, että niin lähtee tavallaan se fiilis, se tuli ehtii vähän sammua jo, mutta tota, joo, se on se tilanne Juuka possible Impossible Lairin kanssa, siitä on siis oppinut vähän sitä pelaamaan, mutta se toinen lainausmerkit videopeli mikä on mua opettanut ja, ja, mikä on mua pitänyt koukusta nyt viime viikolla, näkyy tuolla minun hyllyllä. Eli niin tätä Switchillä ilmestyi noin reilu viikko sitten päivitetty versio tohtori Kawashiman Brain Training videopelistä. Tämä alkuperäinen Dr. Brain, Dr. Brain Training Kawashima Training ilmestyi DSL -le. Kauhan kauan aikaa sitten. Mä muistan, että niin Kawashima videopeli-idea oli kuulunut mun korviin varmaan internetin kautta. Ja kun sitten nähtiin vaimon kanssa, että, että, niin, tämä DS Lite konsoli, itse justiin tämä DS Lite konsoli, joka on aikoina saatossa mennyt rikkiä, siinä on toi sanka rikki, niin että kansi ei pysy auki, mutta tämä oli stokkalla alennuksessa, Miten mä muistan, että se on joku 199 ollut. Ja tota, sen mukaan tuli Dr. Kawashimas Brain Training, ja sen lisäksi me ostettiin myös New Super Mario Bros. Silloin tuolle DS, koska vaimo halusi 2D Mario pelattavaa. Ja mä olin tosi innostani sekä Mariosta että, että Kawashimasta, ja, ja se on tosiaan niin kuin, nytten, Totta kai itse Kavasiman Brain Training on ollut olemassa muillakin konsoleilla julkaisun jälkeen, mutta nyt se kuitenkin julkaistiin isommin niin Switchille ja sen pelaaminen on ollut, musta tuntuu, että lähes yhtä hauskaa kuin silloin, kun mä sain vuonna 2006 ton sen käteeni. Siis tohtori Kavashman Brain Trainikään ei ole videopeli silleen, vaan se on vain pieniä pikkupelejä, joiden pitäisi aktivoida sun aivokäppyröitä, että saat tehtyä aivoistasi hieman tarkemmat, hieman paremmat ja kenties auttaa sua vähän keskittymään pieneksi hetkeksi, kun dr. Kavasima heittää sulle pieniä tehtäviä ruudulla. Mä oon nyt tässä vaiheessa pelannut about tasan viikon tuota videopeliä, eli tänään sain seitsemännen leiman kalenteriin siinä ja vasta nyt on muutama tuota tuota minipeli avautunut tuossa. Eli siellä on niin kuin mulla ehkä... 7-8 pikku minipeli auki, jota sitten pitää päivän aikana voi päivän aikana sitten niillä treenailla vähän näitä ominaisuuksia ja se on se mukavaa, että mä käyn about ne kaikki mun minipelit läpi siinä, kun näin työttömänä on aikaa ja sitten lopuksi katon mun tämän päivän aivoikäni ja se mun aivoikä, mistä lähti liikkeelle, niin sitä olisi olla 69 vuotta sanoa peli ja sanoi, että ne oi oi, nyt ei oikein näytä hyvältä, mutta on se laskenut kerran jo ihan omaan ikääni asti, mutta tänä päivänä taas tuli romahdus, ja nousin 50 vuoteen, 55 vuoteen aivojen ikään kuin tuijotetaan, ja toi on kiva matka ollut, ja se on kivaa katsoa, että niin pärjääkö paremmin niistä tuloksista, mitä niistä pikkutehtävistä saa, ja tuossahan on myös olemassa ränkkäys ränkkäysmahdollisuus, että sä näet sun Nintendo Switch-kavereita siellä listalla, että, että niin, miten he ovat pelanneet. Ja se totta kai lisää sellaista kivaa, että niin kyllä mun perhana pitää parantaa tätä mun suoritusta, että niin jos joku on tehnyt ö, noin hyvän suorituksen tuossa kertotaulu lasku niin kyllä mun pitää olla parempi kuin hän terveisiä Tonille sinne vaan. Ö, 20 sekunnin aika tuossa kertotaulutehtävässä on aika huikea suoritus, etenkin kun ottaa huomioon, että niin ö, Kawashiman joka keskittyy pelkästään siihen, että sä ruudulla piirät styluskynällä, niin sillä on pieniä ongelmia sen styluskynän kanssa. Me jokainen ollaan erilaisia, meillä on huonot käsialat nykyään, kun kaikki tehdään nykyään näpyttämällä tai kirjoittamalla tietokoneella. Mutta kun pitää alkaa kirjoittelemaan oikeasti kynän tapaisella, niin silloin tulee niin suttuista jälkeä, että kyllä doktori Kavasimallakin menee tuota, sormet ja muut ruumiin osat omaan suuhunsa. Eli justin niin tässä eniten niin kuin haittaa ehkä pelaamista tässä kertotaulu hommassa, että kun sun pitää nopeaan tahtiin vastata kertotaulu vastauksia, että, tai laskuyhtälöihin siis, niin, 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 sepä sitten onkin kivaa, kun se peli ei vaan tunnista sun käsialaa. etenkin justiin muutamat numerot siellä tuottaa ongelmia, ja, ja vaikka tuntuu, että sä voit, yrität muistaa, että miten ne numerot kirjoitetaan niin, että ne tunnistaa, niin justin niin sillä kriittisimmällä hetkellä peli vaan sanoo, että niin, ei, en mä tajua, mikä numero toi on. Mitä helvettiä sä yrität mulle <laughs> tuon kanssa. Ö, ja se tota, niin kyllä saa raivoa ö, aikaiseksi. Se toinen, mikä ei ehkä raivoa aiheuta niin paljon, mutta ehkä huolestuttaa enemmän, että niin, just niin tässä, ö, kun tsekataan sun tämän päivän aivoikääsi, niin, niin siellä on tämmöinen short term ö, ö, muistitehtävä aina. Siellä on sellainen... Viisi kertaa viisi ruudukko, joko numeroita tai sanoja. Ja sun pitää kahden minuutin ajan tuijottaa näitä, näitä numeroita tai sanoja. Ja kahden minuutin jälkeen sun pitää sitten kirjoittaa niin monta sanaa kuin sä muistat. Tai sitten laittaa numeroita ylös niin paljon kuin muistat. Ja vielä oikeassa järjestyksessä numerot pitää pistää. Ja onko se unen puute? Onko se iän liiallinen määrä vai mikä, mutta niin, tämä on niin, niin huolestuttava vaikea tehtävä itselle että niin, yrittää muistaa yhtäkkiä niin kuin lyhyitä sanoja noin monta. Ja se on että niin mun aivot ei vaan toimi siinä. Ja, ja niin kuin mä tykkään niin kuin ajatella, että mulla on hyvä muisti, etenkin niin kuin, niin kuin pitkän ajan takaa muistan asioita tosi hyvin. Mutta että, niin, niin että, kahden minuutin jälkeen mä en muista kymmentä sanaa enempää tuosta isosta listasta, mikä mulla oli siinä, niin se on kyllä jotain, niin kuin, että niin, mä toivoisin, että niin, se päivä, kun mä pystyn parantamaan tulosta siinä tehtävässä, niin äh, silloin poksautan kyllä kaljapullon auki ja, ja, ja juhlistan, että niin mun aivoilla on vielä toivoa. Mutta se on hauskaa, hauskaa tuota, tuota niin, äh, puuhaa silti, vaikka vielä vähän pelottaakin tämän omat, omien aivojen puolesta. Äh, siis dr. Kawashima kuitenkin, niin kuin, vaikka jos niitä kanssa on ongelmia, niin siinä on myös muita mielenkiintoisia tuota, niin, tapoja, äh, millä se peli laittaa sut testaamaan sun aivojen nopeutta, että niin ei kyllä tule mieleen kauhean montaa peliä sitten One Two Switchin, joka käyttäisi tota Nintendo Switchin IR-kameraa hyväkseen. Eli tässä on minipeli, joka jolle sun pitää näyttää sormia siihen IR-kameraan, että, että niin se katsoo, että niin näyttää yksinkertaisia tuota, tuota, niin laskutoimituksia ruudulla, ja ne on sellaisia, että tulosta on niin yhdestä viiteen, ja sitten sun pitää näyttää siinä IR-kameralle niin mahdollisimman nopeasti, kuinka monta sormea sitten niin se vastaus on. Ja se on vaan sillä, että niin, mä en muista vaan, niin kuin sitten, niin One Switchillä tosiaan oli näitä pelejä, että niin piti louskuttaa leukaa sen edessä, että se näki, niin miten nopeasti sulla haukkaisi jotain sämpylää siinä tehtävässä tai tällaista. Mutta että niin, se on ihan niin kuin, hauskaa, että niin tuli sellainen fiilis, että oho, ai niin tässä oli tällaisiakin ominaisuuksia tässä laitteessa, jotka on skipattu hyvin monessa laitteessa, hyvin monessa pelissä kokonaan. Että niin se infrapunakamera, joka oli yksi myyntipuheestakin, anteeksi, kun niitä Switchiä julkistettiin, niin, niin sehän tuota, tuota, niin on kyllä unohdettu ihan täysin ja sen mukaan ottaminen moneen peliin totta kai on vaikea, ellei jopa ihan mahdotontakin. Toki näistä näistä minipeleistä on niin tosi nopea temposia ja saa niin aika hikoilemaankin, mutta niin se on kiva, että peli on laittanut mukaan ää, tutut sudokut, jotka tutustutti minut sudokun maailman vuonna 2006, ja mä oon ollut niin ihan veuhkuissani ää, siitä, että niin, miten rentouttavaa on tehdä sudokuja jälleen kerran. Ää, mä nautin siitä, että niin, mulla on sellainen ihana villatakki, iso isoisä fiilis, jolla on reinot jalassa kiikkustuolissa, joka miettii sudoku, kun mulla on switch kädessä ja, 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 yritän järjestellä numeroita oikein järjestykseen sillä. Se on tota, niin, sudokuttua törkeä hies. Ja mä olin samalta että kun tulee kesä, niin, Jos mä otan Nintendo Switchia sinne mukaan, totta kai mä otan Nintendo Switchin sinne Landelle mukaan, mutta tota niin, sitten mä otan ostan niin kuin sellaisen joku sudoku-vihkon itselleen, että pystyn sitten iltaisin ö, ratkoa sudokuita. Se on jotakin niin rentouttavaa puuhaa, tämä numerojärjestyksen keksiminen. Mutta sen lisäksi pelissä tässä vaiheessa siis ö, on myös tuota... Ö, Dr. Mariosta tehty oma pikku rentouttava versio. Ja nämä kaksi niin kuin sudoku ja Dr. Mario on suunnittu silleen, että niin, nyt ei enää laita aivoja koetuksella, vaan rentoudu vaan näiden parissa. Että voit pelata näitä vaikka ennen nukkua menoa, että näiden parissa sun aivot sitten lepää. Ja Dr. Mariota voi pelata äh, stylosta käyttäen, ja se on ollut äh, kans yksi mun lempijuttuja tässä Kawashiman Brain Trainingissä. Sen lisäksi valikoissa löytyy myös niinku quick play ominaisuus ja, ja se löytyy kaksin pelattavia pikkupelejä, muutama kourallinen. Tuota, niitä en ole päässyt testaamaan muuta kuin itsekseni testasin, että niin otin kaksi joikonia käteen ja siinä oli sellainen niin hauska pikku muutamia, että niin kumpi, kumpi katsoo samaa ruutua ja sitten näpytetään, vaikka kuinka monta lintua näette, sitten pitää naputtaa niin monta kertaa nappia ja katsotaan sitten, että kumpi osuu oikeeseen Ja tämän tapaisia one two switch pikkupelejä on siinä mukaan tullut, joka on tietysti ihan kiva, että se peli on vähän lihavoitettu, koska katsoi just, että miten, miten, kapea tämä vuoden 2006 brain training oli, niin on se kiva, että se on saanut vähän lisä sisältöä itseensä lisää. Tämän pelin viihdyttävyys Kasvaa päivä päivältä, koska mulle on sillä, että niin, no, musta on kiva katsoa, että niin A, mikä minipeli seuraavaksi aukeaa äh, Dr. Kavashimassa, kun mä pelaan nyt kahdeksannen päivän tästä putkeen sitä, äh, ja B, miten mun aivokäppyrät käyttäytyy. Ja kyllä, se nyt varmaan tässä jossain vaiheessa mielenkiinto lakkaa, äh, varmaan kuukauden jälkeen kenties. Äh, mutta että niin kyllä niin kuin peli lupaa myös sisältöä. Eli siellä on niin kuin joku World Tour tai World Tournament -mainos jo pelissä sisällä, että tämä on tulossa tähän videopeliin. Ja totta kai se on kiva, että tämä peli elää sitten ja saa lisää tällaista ää, tekemistä sitten, kun sen aika on. Mutta Kavasima on ollut rentouttava ja, ja kiva. Ei videopeli, mutta tuommoinen tommonen juttu just niin tähän väliin. että niin... Ää, ää, fyysisenä, kun sen ostaa, siitä saa sen stailuskynän mukaankin, ja moni haluaa hyvän styluksen vaikka Super Mario Maker 2 sen ratojen tekemiseen, joten Kawashima fyysisenä voi olla tulevaisuuden keräilykappalekin, koska muistaakseni jenkeissä tätä ei julkaistu fyysisenä ollenkaan. Joten tuota niin, kipinkapin ostoksille ja aivoja treenaamaan sinä rupuaivoinen rakas katsojani. Populaarikulttuurilaari näköjään meillä oli kuuden elokuvan viikko, ja siltä se on tuntunutkin. Just impossible Leiriä ja vähän ja elokuvia, niin uh, se on ollut melkoista uh, tahtia sitten muiden asioiden kanssa, koska nyt pitää nollata aivot jossain muualla. Mutta mä aloitin viikon katsomalla uh, ilmeisesti Oscarissakin menestyneen draaman nimeltä Green Book. Uh, Green Book uh, on hyvinkin Hollywood-muottiin tehty rasismia käsittelevä elokuva sijoittuu sinne jonnekin, oliko se 60-luvun varhaistaipaleelle, jossa äh, hyvin stereotyyppinen äh, rankkajätkä, italialainen tyyppi, äh, lähtee, joutuu töistään äh, ulos, koska on kunnostetaan kopakapana kerhoa ja pitää etsiä siksi aikaa vähän hommaa. Ja päätyy sitten äh, autokuskiksi äh, tummaihoiselle konserttipianistille, kun hän lähtee kiertueelle Yhdysvaltojen eteläosiin. Ja eteläosissahan on se pahin rasismi varmaan edelleenkin Jenkeissä. Okei, stereotyyppistä äh, italiatyyppiä näyttelee Viggo Mortensen ja hän näyttelee äh, sitä äh, niin, stereotyyppisesti, että mä en koskaan uskonut siihen hahmoon. Asia varmaan vaikutti se, että ne Mortensenin Mortensen, niin katsoin siinä Captain Fantastic jossa hän oli loistava, mutta nyt se oli vain Viggo Mortensen, joka näyttelee stereotyyppistä italiatyyppiä. Ja se on justin niin, se hahmo on niin kirjoittamalla kirjoitettu niin kliseiseksi. Herran aika, hän ei suostunut juomaan enää, ei enää käyttämään edes juomalaseja, josta mustamies oli aiemmin juonut. Ja, ja kuinka sitten voikaan käydä tässä elokuvassa, kun päädytään kuljettamaan mustaa miestä ää, pitkin ää, Etelävaltioita? Ei kai vaan, heistä tule hyviä ystäviä. Ei kai vaan, tämä Viggo Mortensen opi, että että, niin, ää, että, että mustatkin ihmiset voivat olla, olla tota, niin hyviä tyyppejä. Se on niin kliseinen ja tämä elokuva on niin saarnaava tekele että, että niin mulla oli vaikea nauttia tästä niin kuin millään tavalla. Mä annoin sille tähtiä 2 kautta 5, koska ei se, ole, ei se, ole, huono elokuva. Se on ihan niin kuin kivasti tehty elokuva, mutta kun tämän tapasta opetuskäyrä elokuvaa on nähty vuosien aikana lukuisia, niin tämä ei antanut koko hommalle yhtään mitään uutta. Ja, ja just niin, kuin siis, mä ajattelin, että niin ei voi pitää paikkaa niin osaako ne lopettaa tämän elokuvankin silleen, että ne se kuvottaa ää, niin kuin siirappi suudellaan, ja kyllähän ne osas. Ja voi hyvänä aikaisin, niin kuin Green Book oli vaikea katsottava, josta mä en ainakaan paljon mitään hyvää irti, mutta katsoin sen tämän loppuun, joten välttävä elokuva se oli sen takia. Sitten mä äh, ajattelin, että niin, mitä mä sen jälkeen pitäisi katsoa, joten äh, mä oon Children of Men-elokuvan nähnyt Vuosia sitten ilmestyi lähempänä ilmesty DVD:lle. Ja mä sille, että no olihan se elokuva, mutta en mä tiedä, oliko se kummonen elokuva. Mutta sen jälkeen, tätä elokuva on hehkutettu kyllä aika paljon netissä ja muuallakin, ja, ja ohjaaja on äm, noussut maineeseen arvaamattomaan, joten mä ajattelin, että niin ei se varmaan ollut ihan niin huono se elokuva kuin mä muistan, joten katsotaan se uusiksi. Ja Children of Men oli niin voimakas kokemus tällä tokalla katsomisella, että niin mulla oli ähm, äh, oikein hauskaa sen parissa. Ähm, mä muistan niin siltä ekalla katselukerralla, sille, että niin minkä takia mä tykkäsin tästä elokuvasta, kun tämä on niin masentavan tuntuinen ja, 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 ja tämä päähahmo äh, on niin luotaa työntävän ankea, mutta niin se kuuluukin olla. Se maailma, mihin mennään, se on ankea paikka ja se hahmo, jota me katsotaan, se on ankea jätkä, jolla ei ole paljon iloa elämässä. Ähm, ja tämä tarina on niin kuin, se on siisti elokuva. Öö, Törkeän makea näköinen. Elokuvassa on kuuluisia, öö, kuuluisia pitkiä kameraajoja, jotka on öö, kuvattu taidolla öö, ja ne näyttää tosi hyvältä. Mutta mut yllätti, miten suuri tunneimpakti tällä elokuvalla oli mun omaan öö, tuota, päähäni. Se, tota, öö, mä kyynelehdin muutamatkin kerrat. Ja just se kohtaus, etenkin kun tuota, niin tulee se kohtaus, jossa sitten niin kun vihollisjoukot näkevät, että niin tämä suuri ihme on tapahtunut, niin mä olin sille ihan, että niin, ai jumalauta, miten hienoa, ai jumalauta, miten upeata silleen, niin tässä tunteena, tunteen, tunteen, mikä tässä kohtauksessa on. Ja, ja se epätoivo, mikä koko elokuvassa oli, niin se hetkeksi aikaa unohtui ja tuli sellainen pieni valon pilkahdus keskelle sitä. Ja tota, Children of Men oli kyllä niin oikein hyvä elokuva, että suosittelen lämpimästi katsomaan. Sitten hypättiin yhdeksi illaksi dokumenttien parin katsoin kaksi dokumenttia, ja muusikoista mua aina kiehtoo bändeissä ne hiljaiset tyypit. Eli jos mietitään vähän, että niin keitä hiljaisia tyyppejä on ollut niin kuin bändeisesti, no tottakai George Harrison Beatlesista pidettiin hiljaisena, Queenin basisti John Deacon aina oli hiljainen ja taustalla, The Whoun mestarillinen basso-taituri John Entwistle, aina oli hiljainen taustalla. Näytti, että huokaili siellä, kun muut kikkailevat lavalla ja soitti vaan bassoa, rämpytteli ja tontut tanssi mielellään. Juuri edes mennyt Rushin rumpali Neil Peart tuota, tuota, oli myöskin tämmöinen hiljainen ja vetäytyvä, jätti tästä mietittävää. Ja kuin myös sitten Led Zeppelin John Paul Jones, joka on varsinainen musiikki guru myöskin, ja niin hänkin oli se hiljainen. Mutta yksi hiljainen basisti lisää joukkoon on Rolling Stone on se Bill Wyman, josta kertoo The Quiet One-niminen dokumentti osuvasti. Ja Bill Wyman jätti rollarit jo 90 luvun alku Taipaleella, mutta oli soittanut kuitenkin siinä vaiheessa yhteensä 30 vuotta, ja tämä tarina kerrotaan tässä dokumentissa ihan mukavalla tavalla. Hyvää arkistomateriaalia löytyy, koska Bill Wyman on ollut pakkomielteinen tapahtumien dokumentoija. Hänellä on vain valtava varasto täynnä kaikkia Rolling Stones-aiheesta kuvamateriaalia, jota hän on itse kuvannut vuosikymmenten aikana, ja tarina, kertoo tosiaan, niin kuin tarina kerrotaan hänen itsensä kautta, ilmeisesti vähän kaunistelevasti, koska on siellä skandaalin meininkiä ollut, mutta se, mitä tämä tarina kertoo tästä tyypistä, niin se oli erittäin viihdyttävää, ja The Quiet One oli äh, mukava sukellus Rolling Stonesin sekä myös Bill Wymanin uraan äh, tuossa äh, yhtyessä. Sen jälkeen katsotaan silleen, että niin, no, nyt ei tee mieli hypätä mitään fiktiota, vaan jatketaan tosiaan dokumentilla, niin no hei, tuossa on toi Michael Mooren ehkä viimeisin Fahrenheit 11.9 niminen dokumentti, joka keskittyy Amerikan tilanteeseen sen jälkeen kun Donald Trump on valittu presidentiksi. Ja mä oon tykännyt Michael Mooren niistä dokumenteista, mitä mä oon nähnyt. Etenkin se SICO-niminen dokumentti, jossa ää, tota, tota, pureudutaan jenkkien terveydenhuoltoon, kuin myös sitten muuten katsotaan, minkälaista terveydenhuoltoa on muissa maissa, niin oli ihan viihdyttävää katsottavaa. Totta kai, Amaka jatkuvasti on jäänyt kiinni siitä, että muokataan totuutta näissä dokumenteissa, ja, ja ne on aika sellaisia niin kuin yksipuolisiakin, totta kai kun omaa agendaa laitetaan peliin, mutta tämä Fahrenheit 11.9 dokumentti oli kyllä itselle, niin sormea, se osoitti sormella niin paljon Donald Trumpia ja syytti sitä asioista niin paljon, että siitä tuli epämukava fiilis. Öm, siis siinä oli niinku suoranaisesti kohtaus, että niin pidetään Donald Trumpin puhetta, mutta se puhe kuuluu Hitlerin, siinä on niinku materiaalia Hitleristä pitämässä puhetta. Ja siinä sitten niinku, sit siinä niinku epäsuorasti syytään Donald Trumpia oman tyttärensä kanssa pelehtimisestä. Ja siis on niin kuin, että niin ei joku raja silleen, niin että, niin, että ei tällaista kannata laittaa dokumenttiin ilman, että sulla olisi jotain, mikä tukee kunnolla tätä teidän tota, niin kuin sanomaanne. Mä en mitenkään ole, siis enkä vedä mitään politiikkaa tähän mukaan, mutta en ole Donald Trumpin puolesta puhuja, mutta niin tuli vaan tosi epäreilu fiilis, kun tätä dokkaria katsoi, että, että, niin näin ei tehdä hyvää dokumenttia, että, niin esittämällä tällaista materiaalia, eikä sitten näytä toisen puolen niin kuin, Toisen puolesta puolusta yhtään millään tavalla. Oli sinähän niin kuin, kivoja pointteja, mutta erittäin, erittäin kärjistettyä meininkiä oli Fahrenheit 119. Ja mä tiedän jo, että kun mä seuraavalle elokuvalle annoin tähtiä 2-5, niin tietäähän se, että Discordissa kuhisee sitten saman tien, mutta mä katsoin Keanu Reevesin John Wickin, tämän ensimmäisen osan, ja John Wick on tätä puhuttaessa ehtinyt jo kolmanteen osaan, ja nelososakin on tulossa, mä että niin, no, ei kai se elokuva voi olla hirveän huono sitten, että jos se kerran niin on menestynyt näin hyvin, niin kaipa siinä pitäisi olla jotain, niin kun, mikä koukuttaa tällaisen ynseän, uh, ynseän äijänkin sitä katsomaan. Ja totta kai, se on tiivis paketti, noin 90, vähän reilu 90 minuuttinen tekele, jossa on näyttäviä action-kohtauksia kosolti. Ja kun ensimmäiset action-kohtaukset tulemaan sillä, että niin okei, okay, siistin näköistä, onhan tämä hyvin tehty. Ja, ja ymmärrän kyllä, että mitä tämä saa adrenaliinin pumppaamaan joillekin katsojille. Mutta mua itse niin parin ekan action kohtauksen jälkeen mua niin rupesi kyllästyttää ne action kohtaukset. Että, että se itse se story siinä, tarina mikä siinä oli tosiaan, niin se ei kantanut koko leffaa niin todellakaan. Ja, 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 just niin tämä, että ne tappoi sen koiran, No sehän on Redditistä jo saatana mikä sillä aina sanotaan siitä, äh, mutta tota, ei se kuin niinku, mua niinku kiinnostanut loppupeleissä hirveästi sitten, että niin mitä tässä tulee tapahtumaan ja että niin vittu, tappakaa nyt on se pääpahakin siitä, niin, niin pääsee tämä elokuvan lopputestit katsomaan. Ja mä olisin, että niin, joo, no en mä kyllä tässä saanut paljon irti. Kieno on edelleen yhtä kuin aina ennenkin, äh, mutta tota niin, äh, tarina ei kiinnostanut ja action-kohtaukset puudutti äh, ja turrutti. Niin, niin, en mä siitä kyllä kauheasti nauttinut tuosta John Wickistä, että ei ole aikomusta tällä hetkellä katsoa niitä jatko-osia. Mutta toisenlaisen turrutuksen sitten tarjosi eilen illalla elokuva, jonka mä oon nähnyt aiemmin. Ja kun puhutaan The Deer Hunterista, eli kauriin metsästäjästä, niin puhutaan elokuvakokemuksesta, joka turruttaa jollain ihan toisella tavalla. Ja se, miten se turruttaa, on, että se turruttaa sut masennuksella. Mä oon viimeksi nähnyt tämän elokuvan varmaan parikymmentä vuotta sitten ja muistikuvat siitä on sille, että mulla oli elokuvan lopussa tosi paha olo. Ja se toistui heidän illalla uudestaan, mutta se on sen elokuvan tarkoituskin. Mä muistin tärkeimmät kohdat ihan oikein tästä elokuvasta, mutta toisaalta mulla oli, oli myös unohtunut varmaan tunnin pätkä keskeltä tästä leffasta, että mitä, se, mitä, että mitä siinä tapahtui. Mutta niin Kaurin metsästäjä tosiaan kertoo tarinan pienen kaupungin kaveruksista, jotka on draftattu Vietnamin sotaan. Ja, ja siellä pikaisesti sitten pitää vähän... Yksi haluaa mennä naimisiin tytön kanssa ennen kuin lähtee Vietnamiin. Toisilla on tärkeämpää, että pitää päästä vielä... Ähm, äh, kerran vielä kaurita metsästämään ennen kuin lähtee Vietnamiin. Ja siinä vaiheessa, että niin se on semmoinen, että end of an era heille, ja nyt lähdetään sitten Vietnamia, toivottavasti palataan kaikki takaisin, ja Vietnamissa on kaikki, ei mene todellakaan hyvin, ja koko eka tunti tässä elokuvassa, tämä on kolmen tunnin tekele, ollaan siellä pienessä kaupungissa, ja, ja, siinä seurataan näiden meininkiä, ja, ja, ja miten siellä vietetään sitä aikaa, Hääkohtaus tuntuu ehkä vähän liian pitkältä jopa tällekin katsojalle. Mutta se on jotenkin tuntuu vaikka perustelulta myöskin, että, niin, että tästä nyt näytetään, että näin kivaa näillä oli. Tämmöinen tämä yhteisö on. Tätä ne siellä teki. Ja niihin hahmoihin tutustua siinä samalla tosi hyvin. Sitten kun päästään tunnin jälkeen Vietnamiin ja kaikki on päin persettä ja näitä ypet saa erinikäisiä traumoja sieltä, niin se ei ole kivaa kenelläkään. Totta kai kuuluu se kohtaus, se venäläinen rulettikohtaus, kohtaus, se on painostavaa katsottavaa. Ja kun sen katsoo, niin se näkee, miten se vaikuttaa jokaisen niistä hahmoista siinä ruudulla. Ja sitten kun palataan tai sodasta päästään pois, palataan kotiin, se on ihan hirveä fiilis, niin kun sen tuntee, miten ne hahmot on sille, että että miten tästä voi niinku palata, että ei mikään ole enää entisellä, että niin voidaan esittää, että kaikki on hyviä, kaikki on kivaa, tai, ja, ja että niin voitais, että niin nyt ollaan kotona ja on siistiä, mutta kun ei ole enää ihmisenä sama, niin on tosi vaikea käyttäytyä sitten samalla tavalla. Ja ne sydäntä repivät käänteet, mitä näille tyypeille tapahtuu, niin voi jumalauta, mä olin paskana ton leffan jälkeen. Siis se oli koko vartalon turruttanut masennus, mikä tämän leffan ö, tarkoituskin ilmeisesti oli. Ja leffa päättyi sellaiseen apaattiseen God bless America yhteislauluun. Niin oli sillä, että niin okei, aika, aika rankalla kädellä tässä nyt en alleviivataan mielipidettä Vietnamin sodasta, mutta että niin, se oli silti tosi koskettavaa. Ja siis tämä on niin kuin, siis tosi hyvä elokuva, mutta en mä halua katsoa tätä varmaan 20 vuoteen enää uudestaan. Tosi rankka elokuva. Ja tota, kai se sen takia on jonkinlainen mestariteos. Sitten vielä, onpas mulla pölyinen tietokone näyttö. Sitten vielä puhutaan ihan muutamalla sanalla. ei mulla, tää on tällainen loppukaneetti, niinku 60 Minutes TV-sarjassakin oli aina Andy Griffithin ää, loppu pakina. Mutta tosiaan niin tällä viikolla tai viime viikkojen aikana ollaan nähty lukuisia pelien viivästymisiä, odotettujen pelien viivästymisiä. Ihmiset oli odottanut, että kevät tulisi olemaan odotettujen pelien julkaisuaikaa, mutta niin vaan on käynyt, että niin Iron Man VR on myöhästynyt helmikuulta toukokuulle, monien, monien, monien odottama Cyberpunk 2077 on siirtynyt huhtikuun julkaisusta tonne ö, syksylle aiemmin Final Fantasy 7 remakein ensimmäinen osa on myöstynyt kuukaudella. Marvel Avengers, jonka piti olla iso juttu Marvel-faneille, lähti toukokuulta ja siirtyi syyskuulle. Ja tota, nämä ovat tällaisia viivästyksiä, jotka on sitten niin kuin huvittanut internet mutta myös saanut internet-ihmiset varmaan kovinkin masentuneiksi, koska Toiset odottaa todella paljon hittipelejä, toiset haluaa pelata sitä suosikkipeliä, kun se ilmestyy heti ensimmäisenä päivänä. Toiset ottaa aivan vapaata töistä, että ne pääsee pelaamaan ja kokemaan sen pelin ensimmäisten joukossa. Ja totta kai tällaiset varmasti viivästymiset kolahtaa äh, tähän fanikuntaan eniten. Siunaus on kuitenkin se, että, että niin viivästyminen ei tietenkään tarkoita samaa kuin pelin peruuntuminen, että asiat voisi olla aina paljon huonomminkin. Viivästyminen tarkoittaa vaan sitä, että, että niin Peli ei ole siinä kunnossa, että niin sitä haluttaisiin antaa odottavien fanien sormia tässä vaiheessa. Todennäköisesti teidän odottamanne peli tulee näiden viivystymisen takia olemaan paljon paremmassa kunnossa. Me kaikki kuitenkin innotaan Day One isoja patcheja, jotka myöhästyttää pelikokemuksen aloittamista. Me kaikki vihataan bugeja, jotka se voi rikkoa tunnelmaa, kun me pelataan videopeliä, jota me ollaan odotettu isolla, isolla innolla. Se on klisee. Se on klisee tämä Shigeru Miyamoton lausaudus, että niin, a delayed game will eventually be good, but a rushed game will forever be bad. Se on klisee, mutta se pitää paikkansa ja näinä vaikeina aikoina sen pitäisi tuoda rauhaa teidän ajatuksille ajatuksillenne. Eli te saatte teidän hyvän pelin, odottamanne pelin paremmassa kuosissa tulevaisuudessa. Mä niin kuin näkisin itse, että niin totta kai se kolahtaa, ja se tuntuu pahalta, kun tämä viivästyminen tapahtuu, mutta että niin ottakaa mallia minusta ja monista mun niin meillä kaikilla on jonkinlainen iso pelikokoelma, jossa, jossa on maannut jopa vuosien ajan jo pelaamattomia pelejä. Ottakaa tämä mahdollisuutena siihen, että niin lähtee, jos te ottaisitte vaikka pari peliä sieltä backlogistanne ja pelaatte ne pois ää, tässä, ää, kun odotatte teidän seuraavaa uutta hittipeliä, niin sitten tulee yllättävän hyvä fiilis. Se kuitenkin palautuu niin kuin uh, se fiilis, että minkä takia alun perin ostikaan sen peli, joka on lojunut siellä backlogissa ja monia aikoja. Uh, te saatte rahoille ne vastinetta, joita olette käyttäneet siihen videopeliin. Ja sitten tulee kiva fiilis, että te voitte löytää sitä kautta uh, vielä uuden suosikkipelin, kun pelaatte backlogista ne jonkun unohdetun pelin, uh, joka on siellä lojunut vuosien ajan. Ja kuitenkin loppupeleissä videopelit on hienoja. Videopelit on meille kaikille pelaajille erittäin, erittäin tärkeitä öö, öö, vapaa-ajan tappajia, mutta ne ei saisi ikinä olla sellaisia, että niin ne on tärkein asia elämässä. Ja jonkun videopelin myöhästyminen öö, ei voi olla maailman loppu kenellekään, koska silloin teillä on elämänne prioriteetit vähän pielessä, joten ottakaa isesti varakkaat. Teidän pelin on tulossa ja sitten teinä tulee kaikkein oikein paras syksy, kun saatte pelata sitä Cyberpunk 2077 peliä, jonka Code Project Redin pojat on crunchaneet kuntoon viimeisillä iho jotka roikkuu sormenpäistä, kun ne naputtaa koodia teidän iloksenne. Wow, saarnava lopetus. Ei katsoja Kysymyksiä tällä viikolla, siirrytään ne ensi viikkoon, joten muistakaa, että minä rakastan teitä ja... No, yritän saada editoitua tänne kanavalle sen tota, yhden toisenkin koosteen, toisesta striimistä, joka on juutosta kova levyllä. Öö, mä tykkäsin, että niin, mulla ainakin itselläni oli kiva katsoa se juukaleilin kooste, koska itsehän mä en oikein muista niistä striimeistä yhtään mitään, koska minä olen se, joka joutui siinä Primus Motorina papattamaan edessä, joten nyt kun katsoin sen tolleen jälkeenpäin, niin se että niin hehe, no kyllä minä viihtyisin, jos mä tollaista minua katsoisin. Antakaa muuten Twitch-ajasuorisuutuksia su mulle, koska mä, mä, niitä on vaikea löytää sellaisia seuraajia, jotka tekee homman samalla vasurilla kuten minä. No mutta se siitä, minä rakastan teitä, nähdään ensi viikolla. Moikka!